Janne Joensuu kotimaisemasta terve. Nyt olisi myynnissä asunto tuossa Ylämyllyllä, rauhallisella, mutta keskeisellä sijainnilla lähellä Ylämyllyn palveluita. 2013 valmistuneen kerrostalon alimman kerroksen reilu 72-neliöinen kolmio. Katsotaan tuosta nukkekotimaisemasta, miltä sen pohja näyttää. Eli asunnon eteinen on tässä. Ja eteisestä kun lähdetään eteenpäin kulkemaan, tulee iso olohuone-keittiötila. Tänne jää kylpyhuone ja sauna ja sitten 2 makuuhuonetta on tässä. Läpitalon asunto on silleen, että ikkunoita on itse asiassa 3 suuntaan ja täällä on sitten vielä lasitettu parveke. Ja käydään katsomassa sisältä, miltä näyttää. Kaukolämmössä on talo ja kaukolämpö kuuluu vastikkeeseen. Ja sen lisäksi tuolla näkyykin ilmalämpöpumppu sitten jäähyttämistä varten. Eli miellyttävä huonelämpötila saavutettavissa joka säällä. Ja reilun kokoinen kylpyhuone, hyvin mahtuu pesutorni ja siellä on myös kaappitilaa. Ja täällä sitten sauna. Ja iso avara keittiö-olohuonetila. Ja täällä sitten makuuhuoneesta toinen. Siellä kanssa säilytystila reilusti komeroissa ja myös toisessa makuuhuoneessa on komerot säilytystiloina. Asunnolle kuuluu myös autokatospaikka ja sitten on varasto tuolla erillisessä rakennuksessa. Ja lasitettu kiva parveke, josta on myös uloskäynti, eli täältä pystyy myös kulkemaan pihalle ja tuota piha-aluetta pystyy käyttämään. Ota yhteyttä, niin tutustuta yhdessä tähän kotiin tarkemmin. Moikka!